Aika moni teistä on puhunut siitä, että nilkkavat akillekseen vähän sattuu. Ja se on ihan selvää. Se on tosi kovilla, kun me juostaan, hypitään, potkitaan. Ja aloitetaan meidän tää liikkuvuustreeni sille, että me tehdään vähän sinne akillekseen, sinne nilkkaan liikkuvuutta. Kun sä oot jossain paikalla, missä oletkaan seinän vieressä, katsot semmosen noin nyrkin verran, tai kenkä vaikka poikittain, niin sen verran suurin piirtein tilaa. Varpaat tuli siihen. Tästä lähdetään tekemään, että toinen jalka on takana. Mä menen kyykkyyn niin, että mun polvi osuu seinään. Mun kantapää pysyy maassa. Mä lasken tästä 3 näin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Se oli 11. 1, 2, 3, 1. Et kantapää ei nouse. Sen verran kaukana, että kantapää tuntuu tiukalta. Teen 4 kertaa molemmille jaloille. Tullaan vähän tonne pohkeen yläosaan polvitaipeeseen. Osittain tuttu liike teille. Osittain tuttu liike. Jalat on semmosessa vähän hartioita leveämässä haara-asennossa. Mä menen karhukävelyasentoon. Ensin näet, mulla on kantapää tilmassa. Mä työnnän pyllyn ylös. Käyn koskettaa tuolla jalkaa. Mulla on jalka suora. Tuun takaisin. Menen tonne. Käyn koskettaa tuolta ulkosyrjästä. Eli työnnä pehvaa ylöspäin niin, että päältä venyttää. Käyn koskettaa jalan ulkosyrjässä. Yes. Käy koskettaa molempiin puoliin semmonen 8 kertaa. Paina kantapää aina maahan. Yes, kosketat just tänne ulkosyrjään. Työnnä samalla pehvaa kohti taivasta. Jalat pysyy tiukasti suorana. Ota sen verran leveämpi asento ja vähän luevennasta sun kulmaa. Seuraava. Mennään taas vähän ylöspäin. Nyt tullaan samalla vähän tänne lähentäin. Ja venytetään myös pakaroita. Eli lähdetään vähän niinku kuperkeikko taakse, kosketetaan varpailla lattiaa. Tullaan eteen. Ja venytetään lähentäjiä takareisiin niin, että kun tullaan eteen, niin jalat auki. Kato ensin miten tehdään. Eli käy täällä. Tuu eteen, näin. Ja nojaan niin pitkälle kuin pääset. Mene takaisin. Ja tuu tänne näin. Jalat suoraan, mene niin pitkälle keskelle eteen kuin pääset. Nyt tarvitsee meneekin tonne päähän pystyyn. Sen jälkeen, että sä teet. Niin, vaan Kymmenen kertaa rauhallisesti edestaan. Polvi ylös, suoraksi. Polvi tuonne, polvi ylös ja suoraksi. Yes. Käy siinä 5 kertaa molemmilla puolilla. Ensin polvi kohti rintakehää. Kädet on siellä T-asennossa olkapäiden tasalla. 5 kertaa molemmille puolille. Tavoite on viedä varpaat sinne sormiin. Ensin polvi kohti rintaa. Sitten ojennat jalan suorasta vielä sinne sivuun. Vastakkainen käsi ylös, ei alas, vaan olkapäiden kohdalla sivulle. Nosta polvi ensin rintakehää kohti ja sit ojenna varpaat, jalka suorana varpaat kohti vastakkaista. Voita oikeasti omiin sormiin. Yes. Sama juttu 10 kertaa, eli 5 ja 5. 5 viimeksi täällä.
Me tehtiin viimeksi täällä. Nyt yritetään lonkan koukistajien puolelta paljon tehdä potkuja. Nää kiristyy. Eli me otettiin tää lonkan koukistuksen venytysasento. Väkimalli alkaa varpailla. Tää on melkein suora tonne taaksepäin. Ei oo polvi maassa. Muistatteko mitä me tehtiin päivällä? Muistatteko mitä me tehtiin siinä leikkaa? Ei, me tehtiin se, että se kyynärpää käy täällä. Sitten se kiertää auki. Kyynärpää käy täällä. Kiertää auki. 5 kertaa näin päin. Ja sit vaihdat jalat toisinpäin. Ja 5 kertaa toisinpäin. Sitten oli se, kuka teistä sen ties, Vilho, kuuleella pidätillä polveen maassa. Se pitää olla reilusti ilmassa, se pitää olla polvi. Se pitää olla vedessä. Miten se toinenkin on? Polvi maahan. Nyt me siirryttiin enemmän ylävartalon puolelle. Tää on tämmönen tyylikäs ritariasento, nyt saa olla polvi maassa. Mä oon seinässä melkein kiinni. Kato tarkkaan mitä mä teen. Mulla on molemmat kädet tuolla. Kato tarkkaan mitä mä teen. Mä kierrän ylävartalon auki. Ensin tänne. Onks pakko olla siinä? Tuu takas. On. Katso. Sitten mä teen toisen kierron näin päin. Kierrän tänne. Tuon takas. Se oli 1. Tänne. Takaisin. Tää menkö vielä? Tänne. Ja takaisin. Se oli 2. Mä teen 5 noin päin. Sitten mä käyn nyt toisinpäin. Lähden taas täältä. 1 kierto. Ja toinen. Voit olla ihan kiinni seinässä, niin saat kunnon kierros ja rankka. Yes. Kato tänne. Kato tänne. Pistä pallon tuohon selmaalle. Paat kädet yhteen ja viet suorana niin pitkälle kun menee. Pylly saa vähän nousta. Ei oo Brannalla. Kattuu meitä monia, kun ranka on vähän jänkkä meillä kaikille, mutta tuonne kun saat vähän tilaa, aika paljon helpompi saada kuskia. Pitää kädet yhdessä, pidä vaikka peukalosta kiinni. Ja kädet suorana sinne yli. Ota kädet sinne yli. Yhdessä urheilulajissa ollaan aika usein tämmöisessä asennossa. Tämä aitajuoksija-asennus sanotaan. Mä voin venyttää vähän etureittä, takareittä. Nyt tästä tulee tämmönen rytmitreeni. Kato miten tää tehdään. Mä venytän tänne taakse, mä venytän eteen. Sitten kato mitä sit tapahtuu, mä vaihdan puolen. Ja nyt mä oonkin täällä. Venytän etupuolen, taakse. Nyt mä venytän etupuolen ja taakse. Anna mennä. Liikettä tapahtuu vähän niin kuin koko ajan. Tarkoitus on se, että me löydetään semmosia liikkeitä, missä ei tarvitse ihan hirveästi tilaa. Voitte tehdä kotona, jos olette reisissä voitte tehdä.
hallilla voitte tehdä. Sellainen, missä periaatteessa 20 tilaa. Voi olla hyvä, että löydätte joku kohdassa korotettu seinä. Ja semmosia